Maailma on täynnä ohjelmistoja. Meidän tehtävä on suojella niitä. Olen erikoistunut Bluetooth-turvallisuuteen. Me kehitetään työkaluja, joiden avulla esimerkiksi autovalmistajat voivat ennakkoon testata Bluetooth-softan tuntemattomia haavoittuvuuksia ja saada bugit kiinni ennen kuin ne autot lähtee tehtaalta liikenteeseen. Ajatus siitä, että joku langattomasti tekisi äkkijarrutuksen ajassani moottoritiellä tai avaisi lukot ilman avaimia, on pelottava. Asiakkaille lähtevien tuotteiden täytyy olla timantteja. Testaa meillä tiimini kanssa Synopsyksen valmistamia tuotteita ennen kuin ne toimitetaan asiakkaalle. Autamme asiakkaita tekemään turvallisia ohjelmistoja. Tiimimme pitää huolta siitä, että omatkin tuotteemme ovat laadukkaita. Olen tärkeä lenkki tuotekehitysketjussa. Olen joukkuepelaaja, mutta kaveraan vain hyvien hakkereiden kanssa. Ensimmäinen askel turvallisempaa ohjelmistoa on poistaa ilmeisimmät, tunnetut haavoittuvuudet. Ohjelmistot kootaan liittämällä eri paloja, eli komponentteja yhteen. Loppukäyttäjä ei kuitenkaan näe näitä paloja, vaan kokonaisuuden. Me tuotamme palvelua, jonka avulla asiakas saa ohjelmistolleen eräänlaisen tuoteselosteen. Pystymme siis kertomaan, millaisista palasista ohjelmisto koostuu ja ovatko käytetyt komponentit turvallisia. Tuntemalla ohjelmiston sisällön asiakas voi tehdä perustellun päätöksen sen käyttämisestä. Pidetään ohjelmistomaailma puhtaana.